Morjesta vaan. Bikeparkkikauden avajaisia lähdetään tänään viettämään Porin Ruosniemi Townhill Centeriin. Ja tässä just Iitekseni naureskeli, että onhan se mielenkiintoista, kun 4 äijää ahtautuu Mitsu ASX:ään, mutta tosta vielä Aleksin pyörä puuttuu ja vähän jätkien tavaroita. Mutta ei se mitään, haetaan poitsut kyytiin ja lähdetään ajelemaan. Oh. Ai tänne? Kö? Myötä se jätä. Hyvä kun sanoit. Menkää vaan. No. Pääsee totuttelemaan siihen. Harde fart mer! No niin, tää on nyt ihan kauhea. Pitää polkea. Oi, jarruttakaa. Oho. Sketsenström. Rappivähis. Kylkiä. Jaha.
No pitää. Oho. Chillistä. Mistä menit siitä ajelet? Mistä menit tosta? No tosta keskeltä ja aika ylhäältä tänne vaan. Niin ylhäältä joo. Niin. Se ylälinja on niinku kaikkein ovin. Niin kyllä. Oho, paljon kovempaa saa tulla. Joo. En tiedä. Niin sä vedit tämänkin? Joo. Joo, kyllä toikin olisi mennyt. Täydellisesti ländin, mä en mennyt mitään vauhtia. Joo, en mäkään, se oli ihan... Tuossa on vähän niinku ihan turha tulla kovempaa tohon. Joo. Sitten on niinku pakko ruveta jarruttaa. Jep. Nyt vaikka ländä suoraan tohon flatille niinku tohon boksin päälle, niin silti toi oli täydellinen. Oh! Mikä kilitietä? Mä en taju. Menikö joku hajalle? En tiedä. Oli. Ei riittänyt mulla vauhti kun. Joo, ei se. Se niinku oikein niinku olisi suohon ajanut. Ei ollut niin hyvä, että olisi tullut mieleen. Ei sit nyt tulee paljon luempaa tuota jo. Joo. Mä yllätyin, kun tuli eka kerta kun mä ajoin, niin tuntui semmonen niinku olisi matalaan veteen. Ei ollut hyvä muutenkaan. Mun pitäisi laittaa renkaisiin enemmän ilmaa, niin tää oli mun mielestä samanlainen keissi kuin ekalla kerralla. Okei. Kova vauhti. Äkkiä koskee hiljen vauhti. Jaha, vähis. Okei, joo. Ei ollut mikään. Jännä loppu, ison steparin jälkeen. Tää on varmaan pitempi kuin Tornarin. Se käppiosa siinä isossa. No niin kuin mä sanoisin kans. Mä ihmettelin, kun sä sanoit. Mutta se on korkeampi. Joo. Tulee sieltä. Kauheen näköinen on kyllä lippi, ei voi muuta sanoa. Kova on vauhti. Tää joutuu. Ihan sweet. Eikö Aleksi peräs? Katsotaan miltä näyttää ja vedetään jos vedetään. Niin stepappi vai? Niin. Se. Tai niin. Juuri niin. Täyttää, pitää polkea vittu. Joo. Me vaan väis. Se on oikein vaide siinä.
Vittu kun oli helppoa! Woo! Oi jumalauta. Pienellä adrenaliinilla. No varma. Toi nostaa hyvin sykkeen, kun vähän tulee tommoista. Mä otan pou. Hei, missä sä oot? Täällä autolla. Tuu nyt tonne sitten Epapille kuva. Kameralla. Joo, tekee vedettä sitä. Joo, no mä pääsin ja pojat vetää nyt kuulemma bäkkärit molemmat. No niin. Mä tuun. Joo. Hyvä, okei, moi. No. Joo, kyllä säälittää vähän kaverin puolesta. Kyllä, se harmittaa kuitenkin kaupunkiläköistä matkaakin tänne. 2 tuntia vartti. Niin. Kuitenkaan mikään lyhkäinen siirto. Plus Jebellä 20, 25, 20 lisää. No joo. Meikä toimii sit nyt vissiin kuvaajana tässä loppupäivän. Toi Haibaakin kuuluisa ohjainlaakeri antoi lopullisesti periksi sitten. Tuli pikku keissi tuolla yhdessä pompus, mutta tällaista tällä kertaa. Ei voi mitään. No Jeppe, riitti ainakin mulle. Joo. Jaha, päivä on ohi. Aurinkoisessa Ruosniemessä. Mitä tuli tehtyä tänään? Kaikki. Tuliko elämän ennätyksiä? Tuliko kaikki ajettua? Suunnilleen. Se ainakin mitä pre-seasoneissa oli nyt ajettavissa. Kova sendaamista. Miten Alex meni tänään? Hyvin meni, kyllä. Oliko mukavaa? Oli joo. Tää on kyllä viimeisen päällä pikkupaikka. On. Ja tuut toiste. Kyllä, tää on nyt toinen kerta, kyllä 3. kerran vielä tuun. Joo, sitten se on siinä. Siis sit se oli siinä. Okei. Silloin kun tänne syntyi ne uudet boksit, niin silloin. Joo. Ja Marklin Joddikin, oliko kiva? Oli. Kiva on aina. Kiva on aina. Hyvässä seurassa. Mut melkein. No mitäs Jeppe sitten? Murheita. Ei muuta kuin murheita. Murheita. Alku oli ongelmia, niinkö? Ainakin. Saa nyt nähdä. Yhdet karut keissit, mutta siitä ei näkynyt ainakaan mitään tuhoja pyörässä vielä. Niin. Koititko sen jälkeen vielä ajaa? Moottorikin pyöri. Pyörii. Se pyörii aina. Kuulosti kyllä niinku kahmeelta, että Joo, ja koko letka kuuli sen ja vissiin kuului tonne ylöskin. niin räjähdys melkein. Se oli Joo, niinku... se oli kovin mitä ikinä varmaan kuullut. Mutta eipä siinä. Me jatkamme seuraavaan yritykseen ja moro!